tuli ostettua tämmönen uusi moottoripyörä. Hondan ST Pan Europe. Karttaani vetoneen ja hiton isoilla laukuilla ja piti ostaa, kun sai halvalla. Renkaat siihen pitää vaihtaa ja ei ne oikeasti mitään muuta olekaan, että pitää myllyttää se vielä kokonaan läpi. Piru hyvä aja. Onko henkilöauto laitassa? Tuuli ei ota ollenkaan. Ja painaa. Olikohan tää joku 330 kiloa. Ja tätä löytyy tosiaan esimerkiksi tuolle puhelimelle säilytystila tuolta noin. Ja tuolta löytyy lukollinen ja tuo virran ulosoto tuolla puolella. Ja toi on tosiaan se toi ajovalojen säätö, korkeuden säätö, niin noin. Bensamittari toi. Ja tämpulainen vilkussa on joku ongelma, kun se ei aina pelitä. Se pitää vielä purkaa. Ja kahvalämpärit löytyy siitä. Ja siinä on tuommoinen kello. Siinä on tuommoinen, että näkee kaikkia maailman muita. Ja siinä on tosiaan tällainen touringin pleksi. Tuollaan kun ajan ei tule viimaa ollenkaan, mutta jos haluaa niin kun ajaa avokypärän päällä, että tulee vähän happea kypäräänkin, toi vaan auki. Tän näköinen tosiaan edestä. Ja tän hain tuossa muutamia. Onko tää nyt viikon verran mulla ollut? Ja ei ole ikinä tämmöstä matkapyörää ollut, niin tykästyn kyllä kovasti. Kaikki katteet ja kaikki on siistissä kunnossa. Jakohiinat siihen on just hiljattain vaihdettu. Kiihtyykin aika perkeleen hyvin. No tällainen peli.